Tervetuloa takaisin ennätystehtaan pariin. Meistä suomalaisista sanotaan usein, että me juodaan liikaa. No, seuraavan kaverin jälkeen sanotaan varmaan, että ei pysty. Tervetuloa Mikkelistä, Olli Hokkanen! Olli Hokkanen, terve. Terve. Terve, terve. Sä juot kokista. Ei oo tietoa. Ajattelit vetästä tämmösen 1,5 litraa tosta. Jos niin, pullo on ollut pidempään auki ja lämpimämpää. No mistäs moinen? Ei pysty juomaan. Happopitoista, että... Että sä oot tämmönen lihavaan kaveri. Paljonko menee päivässä? No silloin kun sitä juo, niin kyllä se 1,5 litraa menee silloin tällöin, että... Pitääkö se paikkansa, että jos laittaa niin irti menneen hampaan kokislasiin yöksi, niin se on aamulla sillä enää mitään? Uintia harrastan silloin tällöin, että... Mitä nyt niinku... Ei kyllä ne mustuu. Ne mustuu vaan? Juu. Rupean tässä kaatelemaan. Tässä on esimerkiksi tarkoitus niinku se, että... tasaisesti. Tää näyttää ihan hyvin kupliin ja... On niin hapokasta. Hiilihapot on niinku kohdallaan. Mikäs sä luulet, että tulee olemaan semmonen ihanne aika? Tai mikä sulla on ihanne aika? No ihanne aika on niinku... Mitä on kokeillut, niin 0,5 litraa 45 sekuntia. 45 sekuntia. Mutta se sitten ihan isosta suppilosta ja niinku ison ja paksun letkun kautta. Nyt vedetään laseista niin... Terveys ja hampaat siinä menevät, mutta isosta suppilosta ei ole vielä mennyt. Pullo on tyhjä. Se meni sinne. Ja nyt! Oot sä valmis? Kyllä. Olli Hokkanen. Suomen ennätysyritys. 1,5 litraa kokista mahdollisimman nopeasti. Paikoillenne valmiit. Hep! Ei jaksa enempää. Ei pysty. Ei pysty. Ei pysty, on niin hapokasta, että ei pysty. Mikä meni vika? Juoma oli yllättävän happopitoista, että ei yksinkertaisesti pystynyt nielemään. Mutta tuliko sinulle yllätyksenä, että kokis on happopitosta? Kyllä. Ja tällä kertaa Olli Hokkanen ei tullut ennätystä. Mä en se on niin nopeasti juoda nyt. Siinä on noin hiilihapot aika... Näin. Nyt kävi näin. Suomen ennätysaika 5 sekuntia.